joukkueen nimi on... Mikä? Puutuneet reidet. Kyllä. No, Ylätalon Mikko ja Oulusta on tullut tänne skabailemaan. Oulusta tullaan olla semmonen tiimin nimi on kuin Lätyn vitkuttajat. Ilkka Silkamo Oulusta, OFS. Wikström Kaisa, oululaistunut kokkolalainen Oulun frisbee-seurasta täällä. Leinos Jani Kempele. Miksi umpihanki? Miksei? Mä oon Kimmo Pajoloma, tuu Oulusta. Remu Mikael Pukkia Kempeleestä. Pulli Niko ja Oulusta tullaan. Petäjäjärvi Teiju, tuolta Espoosta tulin tänne. Sulo Kahilakoski ja Kajaanista. Sami Björkberg Kemistä, Jätkän kiekosta. Jerry Harvey, I live in Kemi now. Matti Daali Kajaanissa asustelee. Millä fiiliksillä olet tänään mukana? Hieno fiilis. Keli on hyvä ja porukka on mukava. Keli hyvä, aurinko paistaa, niin mikä tässä pelipoikien kanssa reissussa, niin kaikki on ihan jees. Mikä sä osut aloittamaan tämän umpihankin frisbeegolfin? Kaverit rahas mukaan ja nyt musta enää eroon pääse, että joka vuosi on sen jälkeen ollut mukana. No siis umpihankihan lähti vaan siitä, kun viime vuonna kysyin jätkiltä, että tommonen kisa lähdetäänkö menee ja jokainen vastasi, että joo, jos muutkin lähtee ja täällä ollaan. Hullus ja sitten hieno seura, hyvät ilmat, hienot maastot. Lajin hienous. Tää on mukava laji. Kyllä se on sankarit tässä ympärillä, mukavia tyyppejä ja lähdetään yhdessä viettää niin rentoa aikaa tänne ja pitää hauskaa, se on niin ihan juttu tässä. Eli on tosissaan. Vähän erilainen harrastusmuoto kuin tuo kesä frisbee, että kyllä niin kuin ympäri vuoden tulee harrastettua, niin kyllä tämä on niin kuin yksi päätapahtumista itselleen. Oliko jäällä vettä? Ei. En saanut heittyä silleen, että olisi päässyt testailemaan. Ja viimeisenä kysymyksenä, oliko jäällä vettä? Ei. Okei. Ja alla on vettä. Kato kun heittää siihen polun viereen, eli siihen niinku korille, niin ei siinä ole kyllä. Mahdollisimman lyhyelle. Kyllähän sitä ensi vuonna totta kai tullaan tänne. Että perinne alkaa pikkuhiljaa muodostua tästä. Kuhan messis ja kuhan maailmanmestari ja hyvin menee. Ei sen kummempaa.